Want to speak real Finnish from your first lesson? Sign up for your free lifetime account at finnishpod101.com. How are your Finnish listening skills? First, you'll see an image and hear a question. Next comes a short dialogue. Listen carefully and see if you can answer correctly. We'll show you the answer at the end. Are you ready? Mies ja nainen suunnittelevat reittiä nähtävyyksien katseluun. Missä järjestyksessä he kävelevät ympäriinsä kaupungilla? Minkä reitin ottaisimme huomenna? Menisin mielelläni museoon, linnaan ja sitten observatorioon. Minä haluan ostaa joitakin matkamuistoja myös matkalla. Museo on auki 8-6, linna on auki 9-4. Sitten observatorio näyttää olevan auki 9-9. Linnassa on erityinen opastettu kierros 2 päivässä, alkaen keskipäivällä ja 2. Haluan liittyä niistä yhteen. Luulen, että sinun täytyy varata se kierros etukäteen. Voitko tarkastaa sen internetistä? Kyllä. Oi, se joka alkaa 1/2 päivän aikaan on jo varattu. Olisiko okei, jos varaan sen, joka lähtee 2? Toki, voimme liittyä siihen lounaan jälkeen. Minne sitten haluamme mennä ensimmäiseksi? Museoon vai observatorioon? Näkisin mielelläni yömaiseman. Entä jos pysymme linnassa 4 saakka ja menemme observatorioon pimeän tulon jälkeen? Hyvä ajatus. Ok. Lounastetaan ravintolassa museon sisällä. Sitten voimme mennä matkamuisto-ostoksille ennen kuin linnan kierros alkaa. Toki. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Missä järjestyksessä he kävelevät ympäriinsä kaupungilla? Mies ja nainen suunnittelevat reittiä nähtävyyksien katseluun. Missä järjestyksessä he kävelevät ympäriinsä kaupungilla? Minkä reitin ottaisimme huomenna? Menisin mielelläni museoon, linnaan ja sitten observatorioon. Minä haluan ostaa joitakin matkamuistoja myös matkalla. Museo on auki 8-6, linna on auki 9-4. Sitten observatorio näyttää olevan auki 9-9. Linnassa on erityinen opastettu kierros 2 päivässä, alkaen keskipäivällä ja 2. Haluan liittyä niistä yhteen. Luulen, että sinun täytyy varata se kierros etukäteen. Voitko tarkastaa sen internetistä? Kyllä. Oi, se joka alkaa 1/2 päivän aikaan on jo varattu. Olisiko okei, jos varaan sen, joka lähtee 2? Toki. Voimme liittyä siihen lounaan jälkeen. Minne sitten haluamme mennä ensimmäiseksi? Museoon vai observatorioon? Näkisin mielelläni yömaiseman. Entä jos pysymme linnassa 4 saakka ja menemme observatorioon pimeän tulon jälkeen? Hyvä ajatus. Ok. Lounastetaan ravintolassa museon sisällä. Sitten voimme mennä matkamuisto-ostoksille ennen kuin linnan kierros alkaa. Toki. Kuulostaa täydelliseltä suunnitelmalta. Did you get it right? I hope you learned something from this quiz. Let us know if you have any questions. See you next time.